Mikä on mun nimi? Mikä pitty siellä? Mitä? Ei mitään, mutta täällä on... Siellä on paperi. Siinä sun vieressä. Siellä on 70. Pistä oikein. Niin mä laitankin tarkoitus. Me tarvitaan vaan paksumpi neulolaakeri. Semmonen samanlainen mikä tässä olikin, joka on heitti sen roskiin. Tää on ruuveellut kiinaa kattot. Ei oo mikään patentti enää. Siellä. Vaihdat noin ruuvit vielä, niin aika kauhean näköiset tommoset ristipäät. Myös hakee se takki. Ja tehditään vielä suht ajallaan. Mitä me tehdään tänään? Mennään miittiin. Minne miittiin? Rauman miittiin. Kyllä me mennään Raumalle miitteelle ja katsotaan, mitä nää Rauman pojat oikein ossa. Mennään katsoa, että onko siellä meihemi niin kuin ne on kehuskellut. Varsinkin toi... Ain siellä on ne Raumalaiset. Ne Efimankin mies. Kauan ne on kehuskellut, että siellä olisi meihemi, niin nyt mennään oikeesti niinku tarkistamaan. Ain tulee pori miittiryhmää, että tulkaa Raumaan, siellä on entää meihemi. Mennään kattoo. Mennään kattoo. Sä voit vuorotella. Juu, me vuorotin. Se on. Pitäis mä ottaa toi jalka. Hyvin se sieltä nousee. Moro. Ne kato, no niin. Heppuspää. No niin. Mitä jos mä vaan nyt mennä sinne Raumaan? Nyt. Näitä Raumaan. Nyt on valomies. Laturiavaimet lompakko. Valomies. No, en mä itse juu. Edes tiiä. Sitten mennään mihin. Tarvii turvaa. Missä turvaa? Tossa. Tänne on sponsoroinut liikennekurva. Se lähti näin. Toisella pistospuhella ja toinen hymyilee tänne. Kysytään se kuskilta ja kuski vieressä olevalta ihmiseltä, että mikä sai teille vittu lähtemään Raumaan miettiin. En mä muuta. Siellä on kehuskeltu, että siellä on aina jotain uhoa, että Porissa paskat miettii, että Raumalla on menoa, niin me mennään tarkistamaan, että onko se asia totta vai onko se taru. En päässyt kuvaan asti. Eikö siinä? Palaillaan vastaille jossain kohtaa. Mua kiristi vähän liikaa. Missä me ollaan? Vähän vinoa sitä, niin sit meni se pohja. Katsotaan. Ei tämä olisi tosiaan, mutta se on vähän vinoa. Se menee pakenkaan. Ollaan vaipaeressa. Kaksi ykköstä isommat ei mene. Se AE, niin se on A-kirjan. No hyvä. No, väipaeressa. Väipare. Väipareessa ollaan jo. Mikä vittu kuva oli? Mä tein. Se on sinä. Mis se? Fiiliksiä. Hää? Fiiliksiä. Mikä meininki? Vitu hyvä. Vai Raumalla ollaan? Asuin haastelmaa miestä. Ei me vielä ole Raumalla. Mitä me keksitään? Ootko homo? Näytänkö homolta? Kyllä näytät. Oi vittu. Leipäjää. Arno haastattelee. Kuka sä oot? Mulla on monta nimeä, mitä mä sanoisin. Rakkaan lapsella on monta nimeä. Niin. Se on Derbi. Pekka Kuusela. Mä oon Derbi. Juu, tää on Derbi. Mihin me ollaan saavuttu? Me ollaan saavuttu Raumalle nyt ja... Tota noin, niin siellä näkyy meidän nähtävyys. No enää, mutta siellä oli se Raumaa kikkelitorni. Nyt ei niin, että pitää aneutumaan aluksi. Letko menee. Letko! Ollaan jotenkin ajoissa. Hyvittää vehkeet. No mä... Anteeksi se kirjoin. Helvetisti mopoautoa täällä näkyy. Ihan liikaa. Aha, eli tää ei tuu ole kiva. Me tullaan olemaan semmosessa tukoksissa, kun siellä on semmosia kippoja joka paikassa. Mä veikkaan, että täällä poltetaan vittu. Ostaa murapakettia ja käydään vaan heittelemään sen joka puolikkaan. Tehoskoba. Kato milleen nykii, kun vähän tälleen kaasu. Tavallinen skootteri. Paljon. Mutta oletetään skootterit. Etuveto sutasee tässä ruohalla aika hyvin. Etuveto burnissa. Tässä on hyvä paikka. Sitten GoPro on tulilla. Like,
pois. Se oli helppo silloin, mut ei se siellä oikein paljon näy. Tuolla joku derby jarru siis tänne. Tää on vähän sun tyylillä. Se on oikeastaan ihan samalla niinku derby. Mikä meininki? Ihan ok. Ihan ollut ok. Vähän laimea meininki ainakin tähän mennessä, ei ollut oikein. Ei ollut burnista. Ei ollut burnista vielä. Mutta ei ollut kyllä mitään semmoista suoraa, missä on hyvä vetää burnista. Niin. Jep, mä tarvittaisin semmoinen paikka, missä on niinku hyvä parkkipaikka siinä samalla. Yli puolella raumalaisista tuolla ainakin keulijoiden joukossa on puolet varmaan mankeja. Niin. Mitä vihkikarkkeja? Mikä meno? Ihan hyvä. Täs menee. Mikä meno? Ihan ok, nyt ollaan syömässä. Täskö rassava sikkona, rassava. Joo, moro. Ajatte joskin väärään suuntaan. Ei ajettu väärään suuntaan. Ei saa kuvata näin. Mikä? Joo. Mitä me tehdään? Mä nyt kerron kuinka mä ostan Arnold 70 pytty. Koittaa. Ei ku 40 cc. Pappiksi pytty. Ok. Ne, juu. Satasel. Väliä ku mikä? Ai satasel. Se 70 pytty satasel. Ei ku se on 50 pytty. Ei ku. Se on 50 pytty. Sä oot sä Toker Racingis? Ole. Tosin on paljon porukkaa. Mä oon sisään pohja. Mä oon perustaja. Niin mäkin oon perustaja. Olen perustaja. Mä olin ekaa kertaa. Mä olin ekaa kertaa kun nähtiin kaikki. Mä olin siellä. Niin. Niin se oli silloin. Niin makkarapojat oli silloin. Ei oo enää. Tänne Arno imeskelee kuivia ranskalaisia. Turpa keemu hampurilainen tullumpia. Tää on ollut työmies eväs. Sano vaan, jätä siihen, niin jäti siihen, niin se koko saa pyspiä, koska se vaan vittu kaapu. Noni. Kumpeksi toi? Ei oo niin mehukas kuin Porissa. Ei oo. Joku tässä on haumaskin, niin haiskattaa. Ai vittu, pokis on kyllä hyvä. Tän takia mä tykkään Hesburgista. Kato vittu tätä.
Tää on epämääräinen mössä paskaa. Voi keskinkertaista huono päivä. Finish and Touka Racing Man in the Rauma. No niin vitu Touka Racing. Helvetti. Täällä on vähän kovempi kaveri. Touka Racing. No mitä vittu. Onko hyvä? Sun no. Näyttää aika mehevältä se. Hyvi tota no niin toi sossi. Koste. Hyvä sossi, tämmönen koste kuiva. Niin se pitääkin. Palata astialta. Oli hyvät ruuat. Oli. Alku oli vähän. Ei oikein niinku arvostanut. Ei. Ei arvosta Raumalla eikä. Ei arvosta Raumalla kassatoukua. Pitää ottaa joku kuvauskarkkia tai juomista. Tää on vittu Prisma. No Prisma ei tää. Tää on Prisma. Mega Forte. Hei täällä muuta voi olla halpaa mennä. 1 KPL perinteinen on Mad Crackki. Hei yhdessä onks tää mekiksi hinta? 90 senttiä. Tää ei oo kallis. Ei oo paha. Ota ite. Ota ite. Muistaaks sä ei niinku... Ota ite. Sä et ole trooppista. Ei vittu mata. Hei, käydään namun puolella. Pojat. Tää mitä karkki on? Hippi. Vittu täällä on karkki siellä. Homo. Mitä vittu? Mikä on sun kuin hyvä kuvauskarkki? Kuvauskarkki. Kuvataan TV-ohjelmaa, niin TV miksi? Ei. Vittu. Siinä on tän setti. Se on setti. Palataan astialla. 1 KPL bisnespuhelu ja nyt mennään, jatketaan. Hei. Letka piti lähteä vartti yli, mut se lähtikin jo joskus. 1 KPL pökäle. 1 KPL pökäle papereissa. Muovet. Täällä haisee nuuska. Vittu. Mennään vittu. Täällä on 1 KPL kärkittää. Kuka ei ikinä kerro paljon niillä? Tätä on kyllä raumalaisilla parannettavaa tässä vitu letkas. Mm. Ai joo, hämäläisille palautetta. Ja sit on ilmoitukset, sais olla vähän selvempi. Niin. Hei. Väreille terveisiä, että näiden pitäisi ottaa mallia sinusta. Niin justi. Täälläkin keulitaan suoraan silleen ristiin. Niin keulitaan. Se käy huono juttu. Aika vammasta. Siellä luki vielä. Ja sen takia just näihin miitteihin no niin. Puututaan. Mitä mä haluaisin. Kun tätä menoa, että poliisi puuttuu koko ajan miitteihin, niin täällä tuo enää. No liiterikin oli molempia. Joo. Mä veikkaan, että ne oli molempi vaan sen takia, kun ne huomasi, että ketään ei vittu noudata, niin ne ajattelee, että no vittu saatana. Mun niiden kyllä pitäisi näyttää esimerkkejä. Niin, sitä just. Siitä meidän liiderit ja kaikki muut liiderit. Letka seuraa meitä. Tää menee nyt ihan vittu. Kyllä. Ei me olla liiderit. Sitten noi meneekin johonkin niiden himaan ja sitten... kaikki tulee sinne. Mä en nyt kyllä yhtään tiedä. Vittu härrä meininki. Joku nyt menee haukkuun pystyyn nää niinku liiderit, että missä vittu me pitäis olla? Tää näyttää vähän semmoset miittisuoraseudut. En mä tiedä, mulla on ihan sama. Ei Powerille ei meille, että katsois miitis. Siis se ilmoitettiin erikseen, että sieltä... Joku huomasi, mut niin nyt sanoo, että mennä menee. Tää menee nyt kyllä sit ihan päin perisyt tätä. Mä tunnin sitä mun jalois. Niin mäkin. Mitä me tehdään? Mennään kuvaan seksiin! Mä piarasin. Sulannut nää letkut. No oo. Vittu mun 7-7 leikkaus. Siellä on kuin nappiraa. Vittu kun näin mahtuu niin vitun paljon paremmin nää kaikki. Näihin näköjään menee suoraan. Ei vittu. Tää on ihan paska.
syömään. Mä varmaan laitan sitä liikaa sit. Tulvi ja ketä matkaa. Meno vittu Rauma, meitä taas letka hukas. Ei jumala. Letka ja siis letka on hukassa, mut pahin juttu on se, että letka on hajonnut aikoisin jo. Sen takia se on hukas. Ja vittu hämäläinen ei osaa saada kertoa vittu, missä letka menee. Sanon, että se on täällä joku liideri. Se vois... Se on täällä liideri. Se on. No en mä tiedä, missä homo Rauma mii tästä yhtään mitään. Olemme saapuneet Kortelan ABClle. Mikä meno? No, pieniä pippuria ja asfaltit. Mikä meininki? Kortelan ABC. 4/5. Viime suoraan ei. Hän on tämän videolle pitänyt saada yksi juttu. Mä haukun raumalaisia millään tavalla. Homo Rauma. Mä haukun liidereitä. Sanon, että se on tarkempaa joku liideri. Tää letka pitää saada vittu järjestykseen silleen, että ilmoitetaan etukäteen, kun lähdetään siirtymään, että mihin mennään. Ja kaikki seuraa liidereitä, eikä me omi... Sekä ei myöskään kelpaa, että sanoo vaan jonkun lempinimesi paikasta, vaan osoitteen saa. Nimenomaan. Tälleen pitäis tehdä, niin nää olis vittu parempia nää miitit. No niin, nyt saavuttiin Kortelan ABClle ilmeisesti. Juu. Ei ollut nahkapenkit näissä vessoissa. Tuolla vessoissa ei ollut nahkapenkkejä niinku siellä Prisma-höskäs, missä me oltiin. On ollut kyllä pirun sekaava miitti ja ei ollut hirveästi meininkiä. Ensimmäisellä suoralla oli ihan jees ja kaikilla suorilla on ihan hyvin keuleja ollut, mutta ei ollut niinku mitään kumipolttoa tai... Niin ja toi niinku siirtymät on ollut enimmäkseen se ongelma. Niin, siirtymät on ollut tässä ongelma. Mata luotto. Ei oo ilmoitettu mihin mennään, paitsi sit kun siellä ollaan. Päästiin tonne, oltiin ihan hukas, mentiin, just kun päästiin viime suoralle, niin letka lähti heti sieltä. Niin. En ehtinyt edes kameraa käynnistää, niin siellä jo porukka pisti vehkeä käymään. Mitäs mä ottaisin? Katsotaan rahatilanne. Cielo. Tuohta. Mä näyttää yksi KPL perinteinen. Enkä nyt puhu mistään ES:stä, se on ihan köyhä juoma. Onks täällä muuten sitä einestä, mitä mä silloin päivällä vedin kaksi pakettia yhden listumaan? Mä en tiedä, mutta mä en veikkaa, että pitää ottaa vaan kiinni. Ei mikään kirjoa. Tuus tänne! Ei tää mihinkään mitään me. Vittu täällä on eines. Vittu. Eines. Vittu. Kolmio leivät. No voi vittu. No oli tuo aikoisit jo. No voi vittu. Ota nyt jotain muuta. Kolmio leivät. Ota nyt jotain. Missä on kovi? Rauhoitu. Kolmio leivät. Siis missä on kolmio leivät? No niin kolmio leivät. Missä on kolmio leivät? Mä tiedän. Sä sanoit, että sä näet niitä. No vissi jossain tuolla oli. Tuo. No mennään kattoo. No täällä on kyllä. Me just tultiin tänne, niin miksi tää täältä lähti sieltä? Mistä täältä lähti? Se on varmaan tosiaan, missä on vittu juusta. Täällä on tapa polmioleipiä mun mielestä. Sun mielestä? Mun mielestä näin. Hankalaks menee. Öljyarvoistelu, täällä on ainoastaan mobiilia, mutta tää on ihan kelpoa, tää on vaan vittu kallista. Joo. Arno, kolmioleipiä. Tossa musta korkki, tää on perus. No niin hyvä. Jätettiin 5 minuuttia kolmioleipää, mutta se on ihan okei. Okay. Sitten mennään kassakaut, en tiedä mihin. Ikkunat auki, niin on hyvää boffeja. Mehän mennään vielä yhdellä suoraan? Me ollaan mennä suoraan. Noniin, ei tästä mikään lopputulema on vielä. Ehkä. Saakeli kuvaaja. Tuut vähän eteenpäin vielä. Tuommoista haluaa tehdä. Nimenomaan, että mistä pitää yhtä kenellekään esiin. Mitä vittua? Vittun patu. Oisko vaan meno? Häh? Oisko vaan meno? No. Helini! Moro Arno. Moro. Ei oo enää nenäkarva racing. Ei oo. Seuraava paikka. Vankila. Kuritushuone. Mitä? Kuristushuone. Kuritushuone. Saat raumalainen muumit tuli saat hittaa meikäläisiä.
Se oli vähän, mä haluan nyt hemmulle. Moro! Ei tommas toimis kenellekään. Entäs mitä? Mitä mieltä tästä Rauma Miitistä? Mä haluan laimea meno. En kommentoi. Missä kuvat mua? No mä tiedän. Sä tulit siihen. Teillä on ruostetta tuolla. Ei oo. On, on. Tasan on ruostetta. Bensatankki vieressä. Yeah.
Tuska derby. Mitä vittu? Akseli tuli ulos. Swingi Akseli. Mitä vittu siellä ei ollut 55. Siellä voi ajaa jarrunesta. Swingi Akseli tuli vähän. Ei saa.